Jakke Jääkarhu ja maa Arngaskarhu. Ja mä oon Petteri. Moi, minä olen Eeva-Kaisa Pappi. Tervetuloa Vaajakosken kirkkoon. Siisti. Tosi kilo. Hei, kuka täällä asuu? Niin, kuka asuu täällä? Ei täällä asu kukaan. Täällä pidetään kaikki tilaisuuksia, niin kuin esimerkiksi messuja. Lauletaan ja rukoillaan ja ollaan yhdessä. Ei saaks ne tulla tutustumaan tuonne kirkkoon. Joulunajanko mennä sinne sisälle? Totta kai saatte. Mut hei, kirkossa on tapana heittää hattu. No nyt se heitettiin. Ei vaikka se tarkoitti, että heitetään hattu pois päästä. Joo, me taika olikin hauska. Joo, tosi kiva näin nängitää. Oho, aikamoinen temppu. Taisi olla vitsi. Oli vitsi. Joo, oli vitsi. Hei, tossa on uinga-allas. Hei, siellä on linnun kula. Hei, Eeva-Kaisa, onko se lintujen uinga-allas? Niin onko se? No, sehän voisi olla, mutta se ei oo. Se on kastemalja. Ja tuo lintu siellä on kyyhkynen. Niin muuten onkin. Joo, se on kyyhkynen. Se kyyhkynen tarkoittaa pyhää henkeä. Pyhä henki on kasteen lahja. Hei, tää on aika kiinnostavaa. Joo, tosi kiinnostavaa. Hei, täältä löytyi hieno hattu. Eeva-Kaisa, onks mä nyt tosi tyylikäs? Joo, näytät piispalta. Ihan mahtavaa. Tosi hyvä. Sanko te kolehtiaali? Niin onkin. Mitäs täällä tehdään? Eeva-Kaisa, mitä tässä tehdään? Tässä siunataan. Mitä se tarkoittaa? Niin, mitä se tarkoittaa? Siunaaminen on hyvään toivottamista. Näin. No. Niin. Miltä susta arengas tuntui? Oli aika jännittävää. Jonkun asahan kutitti. Niin kutittikin. Hei, tuolla on kynttilöitä. Hei, mikäs toi on? No tämä on kaikki tässä. Tämä on alttari. Okei, mikä se on? Niin, mikä se alttari on? Tämä alttaripöytä kuvastaa sitä pöytää, jonka ääressä Jeesus ja sen ystävät oli viimeisenä iltana koolla. Ja silloin, kun ne söi semmoista iltapalaa, niin Jeesus sanoi, että kokoontukaa viettää tämmöistä iltapalaa myöhemminkin. Ja muistelkaa minua, älkää unohtako minua. Ja siinä oli sitten viiniä ja oli leipää. Ja sen takia meillä on kaikissa kirkoissa tämmöinen alttari ja vieläkin vietetään sitä iltapalaa ja muistellaan Jeesusta. Tajusit sä, Arnas? En kyllä nyt oikein tajunnut. Hei, Eeva-Kaisa, haittaako se, jos ei tajua ihan kaikkia? Niin haittaako se? Ei haittaa. Näitä ei kaikki aikuisetkaan tajua ainakaan silleen aivoilla. Tää on enemmän semmonen salaisuus. Salaisuus kuulostaa jännittävältä. Tosi jännittävältä. Hei, Eeva-Kaisa, mitä sä siellä yleensä teet? Täältä mie saarnaan. Eli kun ihmiset tulee tänne messuun kirkkoon, niin luetaan täältä juttuja ja sitten me selitän, mitä ne tarkoittaa. Hei, tuossa kirjan kannessa on lintu. Onko se lintukirja? No, tää ei ole lintukirja, vaikka kyllä täällä monta lintua mainitaan. Tää on Raamattu ja tää lintu on se sama kyyhkynen, joka oli siellä kastemaljan pohjassa. Se pyhän hengen kyyhkynen. Tää kertoo Jumalasta ja Jeesuksesta. Okei, siellä sä. Hei. Mutta missä Arnas muuten on? Niin, missä Arnas on? Tuolla se on. Tulkaa tänne, täällä on kivaa. Arnas lauletaanko? Mutta eläydetään ensin. Jumalan kängenellä, etelkä jääkarhuuden. Jumalan kängenellä, etelkä arngaskarhuuden.